Tätä muuten ollaan odotettu. Avataan 160 € gyropaloisaboksi. Siellä olisi mennyt kuinka tarkkaan, haluatteko saada niinku hessuselityksen vai sellaisen nopean selityksen? Aika semmonen hessuselitys. Tostaka. No niin, ensimmäisenä MVPltä R2 Neutron Impulse. Tällainen alivakaa 9-nopeuksinen väylädriveri ja tosiaan kierrätysmuovia. Mukava lentäjä, varsinkin jos se on enemmän aloittelija, niin todella hyvä lentonen aloittelijalle. Ja seuraavaksi tosiaan napataan toinen kierrätysmuoviherkku. R2 Neutron Pixel. Ei ihan hirveän monella löydy. Aika suora putteri Axiomilta. Simon Lisoten yksi erikoisjulkaisuista. Hyvä heittoon. Periaatteessa täällä voi jopa putata seuraavaan kiekkoon. No niin, sit päästään Lapsecondien pariin. Ensimmäisenä, nyt on muuten herkku, Proton Traili Lapsecondi. Pikkuhiljaa jokainen rupeaa tuntemaan kiekko, äärimmäisen suora, äärimmäisen hyvä lentäjä ja ei ihan hirveän monta yksilöä ole tehty Protonissa tätä kiekkoa. Aika herkku, toiminen ainakin omaan väkeen. Sitten seuraava, päästään näköjään Axiomin maailman Cosmic Neutron Proxy. Hyvän tuntunen, vähän alivakaa, aika suoralentoinen putteri. Lentää yllättävän pitkällä, osa sanoo jopa, että lentää yhtä pitkällä kuin midarit. Hyvä lisäboksiin. Sitten napataan seuraava, Fission Fireball. Aika hyvä, tosiaan Fireball, äärimmäisen ylivakaa väylädriveri. Osa sanoo, että jopa splice-mainen. Fission muovi, pikkasen suorempaa, toimii vähän enemmän kuin oikeesti sellainen mukava ylivakaa fairway-driveri. Pystyy luottamaan tuulessa, mutta jaksaa liitää ennen kuin feidää loppuun. Seuraava kiekko, tosiaan Axiomilta Prism Proton Pyro. Äärimmäisen mukava, hieman ylivakaa midari. Toimii hyvin lähestymiseen, pystyy draivaa kämmenellä, pystyy draivaamaan rystyllä. Yksi koko Axiomin MVPn suosituimmista kiekoista. Jes, ja seuraava, nyt on muuten hienon näköinen kiekko. On muuten Balance, vähän Pyron tyyppinen, ylivakaa midari, lentonumerot 5502. Äärimmäisen mukava lentäjä, jaksaa liitää, mutta omaa tosi luotettava feidin loppuun. Sen jälkeen kun on tullut, niin yksi Axiomin MVP ihan myydyimmistä halutuimmista kiekoista. Klassikko, Neutron Crave. Moni, joka on tullut MVP:seen Axiomiin, tulee juuri Neutron Cravin takia, tai no Cravin takia. Äärimmäisen luotettava, pienemmillä voimilla tosi suora kiekko. Jos löytyy hanskaa vähän enemmän, niin mukava alivakaa, saa hyvin linjoja. Kaikille Glovi-heittäjille päästään Eclipse maailmaan. Edelleen Crave, mutta nyt Eclipsenä. Illat pimenee, vähän hämärtyy. Saa Eclipse Craven takia äärimmäisen suoralentoisen kiekon Glovi-kierroksille. Pikkasen verrattuna Neutroniin, ehkä pikkasen vakaampi, mutta edelleen tosi mukava suora, kun voimalla saa pikkasen flippaamaan yli. Tuo on tosiaan hauskan näköinen Protoni. Proton timelapse. Ei ole taaskaan muuten timelapseja hirveän monta kertaa Protonissa löytyy. Ei ole varmaan meillä kertaakaan ollut Protonissa timelapseja. Äärimmäisen mukava, hyvä tuntunen kiekko, äärimmäisen luotettava, jaksaa liitää, mutta omaa silti taas aika mukavan feidi siihen heiton loppuun. Erityisesti vähän kovemmalle hanskalle Proton muovis, todella hyvä peli. Jaksaa kestää tuulta pikkasin vähän enemmän. Sitten taas yksi MVPn aivan klassikoista, Proton Wave. Erityisesti harrastelijoille, keskivertopelaajille, äärimmäisen mukava liitonen kiekko. Jaksaa mennä pitkälle, ei ole hirveän vakaa. Täällä sä saat sun ihan pisimmät heitot, mitä tulee. Ja sitten tosiaan vielä viimeistä Lapsecond kiekkoa. MVPltä Katalysti. Äärimmäisen pitkälentoinen, oikeasti lentää pituusennätykset